Morjesta. Mä esittelen tällä videolla tällaista ratkaisua, missä tehdään puhuva botti. Tähän on yhdistetty Eleven Labsin rajapinta, millä pystyy tekstistä tuottamaan aika sujuvaa puhetta, jopa ihan suomen kielellä. Ja sitten on tuotu OpenAIin kielimalli tähän, eli sama mitä ChatGPT:ssä käytetään, niin OpenAI rajapinnan avulla. Ja tämä toimii sillä tavalla, että tähän keksitään ensin botille joku nimi. Ja mä nyt, kun joulu on lähellä, niin luodaan tämmönen meidän Rexistä tähän tällainen Jyrki-pukki. Jyrki-pukin chatti. Ja botin nimeksi annetaan vaikka se on nyt Jyrki-pukki. Näin. Ja nyt sitten roolitetaan tää botti. Annetaan tälle rooliksi vaikka, että olet ystävällinen joulupukki, rahat ovat vähissä ja budjetti tiukilla. Yrität silti lempeästi vastata lahjoja koskeviin kysymyksiin. Noin. Näin. Ja sitten, sitten ääni-ID. Mulla on tässä nyt Eleven Labsilla tehty Jyrkille ääni tähän. Napataan täältä sieltä ID siihen. Ja sitten me halutaan tietenkin pukille kuva. Napataan siihen joku sopiva pukkimainen kuva siihen. Noin. Ja tallennetaan taas vielä asetukset. Noin. Nyt meillä olisi pukki valmiina. Lähdetään sitten testaamaan tätä. Ja aloitetaan tosta. Sallitaan ensin mikrofonit. Mulla oli täällä jo sallittuna se, niin siksi meni aika sujuvasti tää tästä. Moi pukki. Ho, hei siellä. Kuinka voin auttaa sinua tänä iloisena jouluna? Olen ollut kiltti, saanko lahjoja? Moi, onpa mukava kuulla, että olet ollut kiltti. Lahjojen antaminen on minulle suuri ilo, ja vaikka tänä vuonna budjetti onkin tiukemmalla, pyrin aina keksimään jotain erityistä jokaiselle. Muista, että lahjojen ei tarvitse olla suuria ollakseen merkityksellisiä. Tärkeintä on ajatus ja joulun taika, Noin. Ja tässä versiossa rajoitettu vähän tätä merkkimäärää, niin sen takia se jäi tuossa nyt vähän kesken. Ja vaikka tämä nyt oli tämmöinen humoristinen ratkaisu näin joulun alla, niin tällaisella puhuvalla botilla, jota pystyy ääniohjaamaan tai viemään sitä keskustelua äänen avulla eteenpäin, niin voi olla sellaisissa tilanteissa hyötyä, missä nimenomaan se puhuminen voi olla joissain tilanteissa niin kuin nopeampi tapa viedä sitä keskustelua eteenpäin ja nopeampi tapa saada sieltä sitä vastausta. Ja toisaalta sitten joskus se, varsinkin jos on pitkä vastaus, niin voi olla, että kun se botti puhuu sen, niin se on helpompi jotenkin sisäistää ja ymmärtää. Ja tässäkin ratkaisussa, niin sieltähän tulee myös niin kuin tekstimuotona se vastaus, mutta että se nimenomaan puhutaan ensin, niin siitä saattaa joskus olla enemmän hyötyä.